Ei mulla ole kiikarit mukana. Ja muistio. Voi vittu, pitääkin merkata ne kaikki. Mitä? Okei, monet viittaa noihin, eikö siis tuo Kesti viittaa nyt noihin eläimiin, mitä tuolla on, ovat kiikaroida ympärsä riittää. Voi jumalauta. Vikoja ja lehtiä. Mä tulin vedään kiikarit ihan vielä sinurektumisen. Paitti, kyllä te näitte, siinä oli eläimenhoitopaikkakin siinä meikäläisen, tai siellä yksityisklinikalla. Niin, ilman niin, kossa niin, halusit niin, sinne töihin. Niin, mä saan kutsun, mutta... hommia. Hyvin parilleen. Sitä nyt ei... Mä en kyllä uskalla mennä tuonne sisälle, ettei tuu haurikosta. Tieteen puolesta tekisi. Mekkö keima eeltä? En mä millään vitsi, ketä ne haulit nukkii sitten pois. Tultiin syömään. Ei tarkoitettu korppikotkalla sinun vaimoa, Erkki. Paistan pari munaa tässä. Oliks siellä mikrofoni sittenkin vähän? No, kyttä. On, ei, on. Jumalata erota telkkaria ja mikroa. Ei äkkiseltä katoa sun tosta kyllä. No, mä vähän tosta lämmitä itselle vähän kanssa. Ai enä varoista. Ei kuulu kyllä mitään. Mä luulen, että täällä ei oo ketään. Pelottaa Erkki hyppää piastakin kylpyammeesta pommisuojasta. Hiukan narissa joka paikka. Mikä? Rypäleijyvän Esko tässä. Jumalauta, teitä me ollaan etitty. No niin. Risto, nyt on mulle, nyt on. Tää, onks Erkki? Tuommoisen paperilappua olitte jättänyt. Joo, sellaista me oltiin jätetty. No millaisella asialla? Mitään aikakauslehtiä osteta tulee jo me naiset ja kotiiliä. Eikö, me oltiin katoa ne, jotka tuli... Oltas kato ostettu tätä teidän tiluksia tässä näin, niin muistakko? Pitääks me hakee luotiviivin ostanut? Päällekkiin tosta käppiin? Niin, että ostasimme tämän teidän tiluksenne tästä pois, jos vaan... Mitä helvettiä? Onko se toinen kaveri? Sitä sinä... pitää Erkin kanssa jutella. Minä olen puolet omistettaa 50-50 tämä mesta. Minä olen täällä pellolla nyt ja... Mulla on tää kyntihomma pahasti kesken, tänne sopii tulla sun raavat miehet pitää, kun vähän hihaa multaan, niin... Kyllä, millä pellolla se olet? En mä tiedä, mä oikein itsekään tiedä, kun tää hehtaari on niin helvetisti joka päivä aamu 5:stä niin ilta 9:ään painetaan, mutta tota... Mä soitan tuolle Erkkinä, niin me tullaan sinne tiloille. Aha, selvä. Ootellaanko me? Me ootellaan täällä sitten. Ei oo kestiä, kun sitä osaa. Hetkinen, olette sisällä? Mitä sä syöt? Ei. Kun Suhonen jatkaa subaamista, taas se aika kuusta. Tekaite omin nokkinen sisäinen taas on. Taas sama huonolla jalalla lähtee kaupat liikkeelle kuljelle. Ei me sisällä... Kuinka se kesti pois sieltä sisältä? Ei olla tuota... No me lähdetään täältä tulemaan. Mä otan tuon Erkki ja otan kiinni ja katsotaan, jos tullaan siihen pihalle, niin tota... Selvä, selvä. Keskustellaan. Okei, tehdään. Mitä lehteä en nosta, paitsi joo, ehkä kallo. Ei sellaisia, ei. Katotaan. Selvä. Avaro. Oisit sanonut, että pitää tulla ulos oottamaan. No joo, ne on vähän sellaisia... Hyvä, kun se pannukin on vielä kuuma silloin, kun mä sitä hyvä, kun se edes muisti koko asia. Eikö se mennyt muista? Ei. Pitikö te kiinni sen vai? Se oli ottanut sen talteen kyllä. Joo, se oli ottanut sen lapun talteen, se soitti. Aa, okei. Okay. Joo. Katsotaan, mitä tästäkin tullut. Milläs päällä se oli, kun se soitti? Ei, se luuli jakaa, että minä joku lehtimyyjä, saatana. No miksi se soittaa sulle, jos no joo. En minä tiedä. Sä olis halunnut lehtiä vissiin. Oli aivan sekaas. On se kiinnostunut kuitenkin jostain koneviestistä. En tiedä kyllä. Onks sä Pasi mennyt lehtiä ennen?
No niin, aikakausilehtiä saa tullut myymässä joskus. Ootta, ootta, sä joskus myynyt lehtiä. Sä sille myynyt vahingossa sitten. Voi muuten olla. Kananmunia sillä kyllä oli. Nyt vittu, sä et sano yhtään, että sä oot kananmunia kanssa. Tietenkään. Et kai kotiuuta vetänyt, että ihan tyhjäks mennyt. No, kotiuuta vetänyt. Mä en tajuta, että se poika on kohtaus nälkäinen ja se juoksee täällä, kun mikäkin hyrräilet. Onks ollut kasvissyöjä? Siitä pojasta kyllä ei tiedä yhtään, että mikä se on. Se on varmaan kaikkia samaan aikaan. Niin kun se veti heinääkin, kun hevonen saatu. Joku valo näkyy tuolla. Joku traktori tuolla. Meneekö konehallille? Siksi sä keimo vilkasta. Sulla on kiikari. En edes tarkoittanut nyt vittuille, kun... Nekin on ne kiikarit. Näkyykö se perspyt? Etro ihan just sinun rektumis nää kiikarit. No. Siellä ökettää, traktori vaan jäi tuohon. Sä käveli oikealle sen. Käveli oikealle, tuonne säiliön taakke. Varmaan se mönkien luokse, mikä siellä on. En mä sit ala kiikaroimaan, jos se meni vaikka kakalle. No nyt sieltä joku kävelee, kato nyt. Eikö sä kävelee tuolta asti? Yskii varmaan. Yskii varmaan ihan vitusti, kun tulee. Kun hakee astmapiippuja vielä puoleen väliin, ei se mene. Se olisi vittuilua, hän ottaisi varmaan. Oli muuten aika kovia jätkiä räkimään sitten. Joo, älkää siitä mainitko yhtään. On vaan keimo siinä. Niin juuri. Mä voin tolle takkaan. Äkä pussalle niitten eessä sitten, ne ei tykkää vissiin siitä. Ne ei välttämättä tykkää. Itseasiassa viittasitko lähteä vittuun tästä teemaan, mä tykkään sanottakaa. Ja, sieltä tulee tuttu auto. Oh. Mä oon Irvelikin kyydessä. Oro. Tervehdys. Tervehdys. Mitäs? Te ootte monistautunut. Ei, kavereitten kanssa vaan ollaan pyöritty tuossa noin, ei. Kyllä. Mitäs kaverit on ne semmoset tuo? On. Tää helvetin äijä, tänne taas on tullu. Erkki. Heppäs keittää kahvit mulle, mulla on janoo. Okei, kulta pieni. Etti. Ollaan käyty juhlaamuttaa verta Irmelin kanssa tuossa keskussairaalassa ja mitä helvettiä. Antakaa laulaa nuorukaiset, ha? Meillä oli puhetta tästä talonnostosta. Mitä? Niin, että oli puhetta Jyvä. Tästä talon ostamisesta. Kyllä, mistä talosta? Kahtohan Erkki on sonnillaista. Voi minä, kiitos. Kiitos, kiitos, se onnistuu. Montako? Ne on laittanut sonnin tuohon keulaan. Kahvia maistus, joo. Mä saanu. Okei, pieni hetki. Kellot laitettu. Ei mulla kun kaavittele. Mitä? Kiltisti kato kohteleasti vastattiin kerran nyt sitten. Laitetaan laihaa kahvia. Aika maistuu ja niin mukavasti tarjottiin, niin eihän sitä nyt kieltäytyä. Oikein se. Eikö se ole vähän epäkohteliasta kieltää? Mitä nää Erkki, nää oikein höpöttelyy semmoinen. Höpöttelee tuon. Minä tiedän, en minä oo kyllä laittanut myynti-ilmoitusta. Ei oo kenennyt laittamaan ennäkällä tukkiakään pessuun tälle päivään. Mitä nää oikein nää herrat puhuu tässä niin Stetsonin vinossa, että olis niinku tiluksia ostamassa. Mitä sä oot mennyt myymään? Mä käytiin tässä silloin pari päivää sitten. Mitä? Ootteko te käyneet meidät tiluuksilla ilman loppua vai? Ei, kyllä te olitte täällä silloin nyt. Ollaan oltu täällä. No totta kai me nyt omilla tiluuksilla ollaan. Me tehdään töitä täällä päivittäin kuule. Niin, 5-9. Niin, ja oli puhetta, että jos ostetaan tämä paikka, niin ostetaan. Mitä niin. Jos se ei ole myynnissä? Kyllähän me... Mitä luulet, että me vanhukset täältä enää päästään mihinkään kuulemaan? Kyllähän me vähän niinku sovittiin jo alkutekijöitä, että rahasovittiin. No jos minä jotain soviin kuulen, niin vai mitä Irmeli? Minä räkkäsen kämmenelle ja sanon käsipäivä, jos minä olen jotain sopinut.
Kyllä. Se no, ui. Mä kyllä muista tällaista keistä kyllä ollenkaan. Me ei paljon keretty käsipäivää siinä heittää, kun meillä annettiin heti sen jälkeen 5 sekuntia aikaa lähteä ja haulikko oli otassa. Suotta piulla kyllä tätä. Mitä? Suotta piullakin tota, että mä... Joo. Mä otin vanhan Annin tosta lahkesta ja latasin piippuun parit suolat. Voi olla kyllä, että pojille tuli kiire jo, ei siinä oikein. Ei oo kauppaa sinetöity. Ei, ei ole, ei. Mutta rahasummasta me vähän juteltiin sinne. Mikäs oli Erkki se summa? Ei minulla ole rahaa, minulla on vaan, me on lemmikki, lehmät kuule ja pellot täynnä perunaa. Mitä rahaa sinne puhut? Paljonko se edes oli se rahasumma, mistä puhuttiin? Aika on rahaa ja kaikki perunat, mitä me ei poimita tässä, niin kuule, maksaa rahaa. Eikö se 170 000 ollut? Onko sä vanhasta torpasta 170 tonnia saamassa? Se on mieheen varmaan sitten. Mikä on miehe? Erkki. Tää! Oletko se 170 tonnia lähtenyt myymään torppaa? Mä siellä saa mustikkia mansikkia ees puolilleen. Ei saakkaan, se on varmaan miehen. Tää ei ole kertaakaan, kyllä sai siihen rahaa. Jos se on varmaan... Ei. Suntovalittaja kävi silloin nuorempana, niin sanoi, että 500 000 niin oli tuo pelkkä yläkerta. Joo. Niin oli, se oli vuonna 95. Anteeksi. Oikein paljon kiitoksia. Niin joo. Onko tuolla... Teidän miehelle muistin tässä ongelmia. Tota, siitä on kyllä aikaaks ollut sen hintainen. Mitä sä sanot? Koska he eivät oikein muista meidän sopimuksia. Anteeksi, mä en oikein kuule. Mikä sopimus? Ei... Tota... Meillä Maala, ota. Mulkut on monistautunut ja tullut jollain sonnikärjestä. Ei, tota... en ole. Tullut tarjoamaan pilkkahintaa torpasta. Eihän se nyt pilkkahintaa, onko se on jo aika hyvä hinta oltu. Nää eivät jättää kusettaako nää vanhuksia vai tässä mitä? Me ollaan teräviä nuorukaisia. Varoitte kolta. Hän myönnytti ikinä kusta. Kiitos. Kolta kieltä. Kyllä voi. Tuommoista yhtään kyllä nyt. Ah, 75. On kyllä aika kalapea hinta tällaisille etelän miehille. Kiitos. Taisi olla 175 miehe. No. Miehiä on monta tässä nyt kyllä. Tota... Onko hyvää kahvia? Onko sinä teidän kauppakumppanitkin pulittaa 170 vai se tekee yhteensä? Paput vielä loppu. Aika paljon. He eivät liity tähän kauppaan mitenkään. Me ollaan vaan Riston kanssa sitä kauppaa tässä. Ei. Mitäs miehiä ne sitten on? Täällä Tätä pihalla luvattu asiattomilta. Oleskelu kielletty, eikö kylttiä näkynyt? Ihan kavereita ollaan ja peltotöitä tuli konsultoimaan, kun ne on vähän geeneissä ne peltotöitä. Niin kaverit pysivät mukaan katsomaan, mitä näyttää. On kyllä noin kaupunkilaisten sanat taas, ne pistää kuule pään ihan... pyörteille ja kohta mennään ja torppa on myyty 170. Sillä saa sitten perin. Mä nyt haetun halikon tuohon ihan varuiksi. Nuo kaksi näyttää kyllä niin pelottavilta. Ota. Risto. Joo, kerroko tänne? Joo. Anteeksi? Ei mitään sinulle. Mummiset niin paljon. Ei mitään. Ei mitään. Hyvää kahvoja. Ja kuitenkin ihan vaivikkaa hävitessä. Jutellaan taas kahdesta, jos millään voitaisiin. Eikö miettii, että pitäisikö me joku vastatarjous tehdä sitten? Vastatarjous. Mitä ne puhuu 170 miehen? Paljon sulla on fyrkkaa? Mulla on 400. Se voi olla, että... No kyllähän siinä on sitten varaa. Epäilyt. Mitä nyt yhtään siinä? Voi olla kyllä. Se on isompi paha se. 200 joo. 180. Ja, jos se käy, niin sitten nostetaan siihen 200. Joo, ja kyllä mä sulle sitten maksan takaisin, että tuota. Joo. Ne pojille tuo jotain viinaa.
Missähän se poika mahtaa olla? On varmaan ruokakoomassa jossain pellalla. Vittu, se olisikin näkö. Tää puoliksi syödy mansikin vieressä. Hallotas. Hallototko missä? Keskimaassa. Missä päin keskimaata? Täällä Krebsidissä. Mitattaisi jossain? Nyt ei vielä kyllä ehdi, meillä on tässä vähän touhuja. Soita ku ehti. Joo. Moi. Ole muuten laimeta kahvi. Oliko aika saatana laimeta? Tehi tähän toi meni. Pojat, mä käyn hakemaan vähän vettä, niin tulkaa tästä. Hyvät kahvit. Kyllä, oikein. Tämä erittäin maukasta. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos. Siinä on vain sokeri, mutta kahvit on loppu. Hyvä. Oikein hyvä. Pistäkin vähän vattaan sekaisin. Joo, totta. Millaisen sun sokeritauti? Ihan hyvin. Neljä on. Onneen! Saatteko te etelämiehet räkiä rinki? Haluatteko te vähän tommoista purutupakkia? Totta kai me otetaan. Joo. Tuossa on terassilla, mulla on pöydällä paketti. Siitä vaan kuule ylähuuli täytteen vaan. Joo, me otetaan. Mites te... terassilla, mites tuo... Saitteko te puhuttua? Ei me mistään puhuttu, kun ne vaan kertoo mulle, että te ootte jotain tontinostajia kuulemaa. Niin. Että tämä lukaali, jos meinais ostaa noitten peltojen ja... rakennukseen kanssani. Joo. Niin mitäs se välittäjä silloin sanoo joskus, että se olisi 500 000, mutta nyt on mennyt muutama vuosi, vaikka tässä on rempattukin, niin siitä varmaan se... Kyllä mä nyt tälleen näin niin kuin rehellisenä nuorukaisena sanoo siis se 300 000, kun saa kättyä, niin kyllä se sillä voi olla tää lähtö etelämiehelle, joo. 300. Nee. Tai sen synkää. Mä nyt vähän voisin miettiä, niin mä voisin kyllä nuo lehmät tähän jähtää. Jos me tota... Mä oltais lypsävää siellä on. 200 tonne maksetaan, niin saisit... 30 on sitten niinku mitä ei lypsetä olleskaan. On ihan karjaa. Totuu lihaa. Jos me tota 200 tonnia maksetaan, niin te saatte... lehmät. Mitä? Tee se Einarin pyörä! Niin. Kyllä sulla toi muisti vielä pelaa. Niin. Mitä siellä sanoit, Esko? Kyllä sulla toi muisti vaan pelaa taas vähitellen. Kyllä loppu batteri tosta oikea puolelle kuule korvajutusta. En mä kuule mitään. Oi perkele, se on taas tätä. Nykyteknologiaa. Ei sanonut kuule sulle rouva mitään. Onko siellä tehnyt jo iltapalaa, kun mua ruppee nälättää? No kato, tässä nyt nämä nuorukaiset ostaa kuule tontin pois, niin myö puhuttaa tässä, niin voisiko sie mennä helvettiin siitä? Ei. Mitä? Kun miehet tekee kauppa, niin akat menee muualle. Aha, jaha. Oppas no, mulle kuule sitä purukahvia, sen verta voisi olla kuule kivaa. Pakiinettu kotiviikko. Niin. No niin. Tässä oot ristumieltä sitten. Siis... Siis...
Niin, mä yritin vasta tarjosta, että jos me 200 tonnia maksetaan, niin sitä saatte lehmät pitää. Ennen. Niin tässä kuulostaa. Kyllä meidän olisi aika varmaa. Tuo selkäkin niin huonon halpi. Tää olisi ollut kuule vuosisadat ylipainoinen, en mä nyt yhtä ihmettele, että sun alaselkäs on pettänyt. Vittu, isähän sanoi, että laihutaan. Mitkö niin? Jumalauta. Tuoko siinä minun korvaa ruppet? Tämä tontti on ollut aina minun tontti, niin tässä kyllä täytyy vähän mietiskellä. Minkä minä sille mahdon, että HK Sininen ja Maapähkinä voi mennä hyvin yhdessä? No oot kyllä aina ollut syömässä täällä, kun Yrmeli on tehnyt ruokkaa, kyllä. Ei, ei. Joo, jää kotiin. Ruokaikko. Ei kyllä ollut. Onko teillä ollut täällä välillä jotain vuokralaisia, kun... Käy kattomaan. Täällä on aikaisemmin jotain muitakin henkilöitä asustanut nyt. On täällä joskus jotain retkeilijöitä ollut kylässä, kun ovat olleet vähän patikoimassa, niin ne on tullut kyselemään kotia tuohon. Ne on mennyt tonne kyllä pikkumaijaa. Harvemmin kyllä on tähän jäänyt. Niin. On täällä jotain käynyt, mutta ei täällä pysyviä vuokralaisia kyllä kehannut ottaa. Kesätyöntekijöitä kyllä on ollut. Niitä ollaan majoitettu tuohon raaseen hirsimökkiin kyllä. Erkki, oliks sä Irmelin kanssa yhdessä? Tää on Irmeli, on minun maailma. Tää oltu kuule 65 vuotta naimisissa ja ollaan tunnettu jo 70 vuotta. Hyvin pitkä suhde ollut. On ollut pitkä. Tuo aurinko paisto vähän ikävästi silmään. Hyvin pitkä suhde on ollut. Hyvä, että on tullut. Niin toi missäs päin sillä Erkillä ne lehmät oli, voitais käydä kattelemassa. Kypsättävät lehmät on tuolla, siinä on vieressä villisikoja. Niitä kannattaa varoa, ne on kyllä taakana äkäisiä. Saanko niitä käydä kattomassa? Voit lähteä vaikka mukaan näyttämään niitä. Kyllä, minä en hyvin niin kauan, kunnes sä et katso tonne päin. Mitä sanoit? Nyt mennään kattelemaan niitä nehmiä. Aurinko on kirkassa. Vähän tietää, mitä on missäkin. No, ootteko te pyörinyt täällä tiluksella? Saatana, ois lähtenyt varmaan halvemmalla, kun ois kattanut. Tiipästä ajattelin. Erkki, hei! Erkki! Tuoks sä käymään täällä? Kattoisitko ikkunasta sissään? Tosta ikkunasta sissään. Pitänyt hakea ne luotimiin. Mun veljeni, Esko, ne. Joo, ja siellä oli Irmeli vieressä. Huomannut mitä ne teki. Mitä ne teki? Kunatahan ne sillä vaan pesi. Niin. Otetaan pesuveden toi. Osaatko ne sukiseuran majavassiin, joo. Me yritetään ilmaa, että siis halvemmalla saada. Ois saattanut lähteä halvemmalla, kun ois huomaa. Tässä olis riittänyt saatana enää. Olis me oikeuteen, kun olis alkanut tappelee, että kumma puoli joku. Pesit eväät. Ai vittu. Unohdetaan ne lehmät. Siihen kun ne olis ampunut toisen, siihen olis ollut kenenkään kenen eteen kaukki. Sitä olis joltakin kuolinpesältä ruvettu tätä metästämään. Niin olis äkkiä huutokaupassa tullut tuplahinta. Toinen lähtee autolla menee. Kun Irmeli ja Erkki on yhdessä, mä en vaan tiedä, että kumpi on Erkki. Mä luulen, että se on Erkki, se on pullempi, kun mä kiikaroin silloin pari päivää. Mä luulen, että se nyt selvis, kumpi niistä on Erkki. Oi, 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 oi. Mitä? Ettiköhän ulos vai? Oliks Esko? Tais se nähdä. Sehän taitaa just kiinteistön arvo laskee pikkuhiljaa. Niin täällä muraa tapahtuu, kun annetaan vaan herran siellä, kato rikkaan paikkia. Tää on se sun kurva haulikon, eikä noihin väliin se ei viiti. Vittu se on. Mä en tiiä. Oh.
Saatana irmeli meni, ottako te nähnyt tää mun velejä? Me kettä nähden? Mistä se irmeli lähti ja taisi mennä tohon suuntaan? Se toinen otti auton. Tonne suuntaan se irmeli taisi lähteä. Tuolla se. Tuolla se meni. Tuolla se meni. Jumalauta! Tää nyt taas jotain ne etelän juttuja. Ei todellakaan ole. Ole. Mennään. Ei. Laittavaa me ei liity millään lailla. Se meni perkele! Missä se Esko on? En mä tiedä. Kotiavaimet. Kotiavaimet. Nuoret sinä hetken aikaa, joo, ei meillä tässä joo. Kiire varmaankaan ole. Meillä tämmöiset asiat on hyvä selvittää tuoreimmitteen ja kalvamaan sitten ihan... Ymmärretään. Joo. Sä mitään kriisipoikasta, mutta ajattelin vähän jutella tuossa veljen kanssa, että... Mikä siellä on päivä mennyt. Ei, ihan kuulumiset joo. Aina hyvä kyseellä. Hyvähän se on välillä aina velipoikaakin jututtaa. Olis pitänyt hakea ne luotiliivit. Ei tarvi enää meihin liity millään tapaa. Koko tuolla tänä harmaakaan jalkaa hiehumaatu haulikkokaan, niin se tseerottaa siinä kohtaa, ketä on paksu ja ketä on vähemmän paksu. Anteeks mitä? Niin, että ihan hyvä ilma ollut tänään. On, ja... Toinen lähti ja toinen tuli. Mä kuulin ihan oikein. On hyvä. Mitä? No? Silloin että hinta vaikka 175, niin se on silleen ja kättä ja silleen. Noni, sovita. Kirjaseks säädistö kätellä taas? Räkäsetpä valmiin käteeni seuraavaks kun siinä te ohi siitä niin lähimmä. Ei se tee mitenkään ole. Kato, herranen aika. Tähän se tekee. Mua kyllä ihmetyttää, miksi poliisit ei vielä tullut tänne, kun täällä vammaskillaan menevän. En tiiä. Me ollaan kyllä ilmoitettu. Ehkä ne on käynyt täällä asiatiimoit joskus ennenkin. Mitäs nää nyt? Ampuuks se nyt sen siihen? Ampu. No. Ei saatana. No niin! Joo. Meni rospuja ne nuo. No tilanomistajia. Tulla hau. Joo. Siellä. Sinä posi otit ja läksit sitten niinkö? Kyllä. Joo. Mitäs oli... sinä ajattelet, että minä siitä tykkään? Mitä? Tykkään nyt mitä tykkäät. Tuli vaan tällainen sauma tässä, että olisi tilaisuus saada tämä talo. Joo. Tiedätkö miten sulla nyt käy? No. Aha. Miten? No, kun lähit silleen, kunhan nyt tää oli vaan semmonen pikku pränkki. Ei me tosissaan, emme saa ymmärtää. Ei ollut pränkki. Lähit silleen nätisti, etkä mitään niinku... ihan asiallisesti lähit ja muuta, niin pitää sen lopputili maksaa totta kai. No jumala, ei, ajattelet, että sä oot sekaas. Varavainen tässä on sekaas, kun toi on Erkki hyvin fianen joo, tällä hetkellä. Otan takaisin ihan tasa pian kuulla. Mä vien tuohon. Eikö mihinkään perkeleen se viekin sen minun aat? Ei se olekaan hirveen vihanen enää. Ehkä se leppy. Ampui juuri veljensä. Miksi se silti teki? Veljestä ja toisen veljen vaimo kanssa. Nyt on kuule perhejutut ratkaistu mukavasti. Niin. Mä oon kuule pappaa mies, niin se on kuule räkäsy kämmenellä ja kättä päälle ja 175 tonnia, niin sitten mä voin kyllä antaa avaimet. Joo, onnistunut. Silleen kun pistetään väkeä tuu, niin perkeleesti niin.
tuleeko tästä joku, tuleeko tästä joku miesten suojakoti vai mitään helvettiä? Ei. Tää tuolla lyhsättävää karjaa on, että kyllä vielä nyt... Arid, kiitos. 21 kuukautta. On tulossa. Mikä se semmonen bordelli? Ei ole tullut. Eikö? Mistä me ollaan nyt ihan väärässä? Niin, kato. Nyt tuo räkästy kädelle, niin kättä päällä sitten 170. Vieppä kuule kunnolla on erittäin mukava ja kauppoja nuorten eteläonkeen kanssa. Oh, joo. Kyllä se tästä mennään. Oh. Mites on, mitä sä haluat ne rahat sitten? Tein sen vai? Mitä tuo äijä tuolla? Kai sitä sen verran, katoppasi mulla osta tuon. Jos tai salkusta tuotte käteisellä mielellään, minä vien ne kuule tohon Etelä-Keskimaan pankkiin sitten. Sitten on semmonen kiva pankkirineiti, kuka aina hömmyilee, kun minä vien sinne palkkanaa. Oh. Niin tota mä voin katso sitten viiä sille sinne kunnon mäli rahoon, niin minä olen siinä kuule monta tuntia sen kanssa sitten käymässä kaupassa. Ja toittalo ainoa väli, mikä tekeleistä lähtee. Jos ja tuo kato se teleissä, niin sitten se olisi sillä selee. Tää oli helvetin kiukkunen papparaa. Mä lähdettä hakkemaan, niin tullaan tähän sitten. No joo. Oi. Pasilla vanha täppi. Pasi, nyt tuli vähän kiire lähtö, niin tuota... Joo, mä soitan. Ei suotunut! Tervetuloa takaisin tänne. Tää kävi happaa. Joo. Pitää useamminkin tapattaa asukkaiden veljiä. Voi vittu, mitä nyt? Lähetäänkö me hakemaan? Oota, mä ilmoitan sillä, että me lähetään nyt hakemaan. Niin kiirusti. Osti vähän asioita. Mä kyllä sanoin, että minä mulla on paikka, jos tarvii. Hyvä, ampu täällä niin tuota. Kato joku päivä, kun Irmeli on ollut haare auki, kun minä oon ollut pellolla pitkää päivää tekemässä. Te tosiaan kovia töitä ja... Irkeilijä kyllä nyt ottaa leivästä. Tähän se tommonen pistää savettamaan. Kyllä on. Kyllä niinku, eks on terve sydän, ei ois varmaan enää kyllä vertaa pyörinny enää tästä kehossa, jos ois paskana syö. Saataan jääpä tästä kaupasta nyt enemmän sitten sinulle. Kyllä. Nyt joku hopeareunus pitää siitä pilvestä hakea. Kyllä sillä nyt varmaan sitten tuota... Elästäkään varmaan alkaa matkan tonne saarelle ja kuule sieltä joku kivan kesämöki. Lähetäänkö me hakkeen? Vai? Niin joo. Mitenkään sä Risto sovit? Eikö tee nyt menossa hakemaan vai? Siis mä ajattelin, jos me nyt haetaan ne rahat sulle tähän näin, niin... Mä kerkeet sitten pankissa hoidella niitä juttuja sitten, ettei mene koko vuotta. Niin, no nyt se on jo kiinni kyllä pankki, mutta mä menen sinne huomenna aamulla. Huomenna aamulla sen. Joo. Selvä. Saa meikäläiselle ihan hyvyy, ei muuta kuin... Noni. ...tun nosto ja menkää työ sinne. Joo, noni. Me palataan ihan tuossa. Kyllä. Noni. Jees. Ei oo Risto nimipäivä. Ei oo nimipäivä, joo.
Toivottavasti sillä sitä dementtiä on iskenyt taas, että se on nyt unohtanut täältä. Kun hakee vaan lisää, ei kuulu kolme. Ei joutu aloittaa koko jutun alusta, mutta... Kukahan tässä sit saa niinku haulikosta? Onhan se syöttänyt peliäs pillisijoille. Tai sijoille. Niin. Antaa siellä rauhassa puhua. Ne on vaan lakassu liat. Piti lahata sijat. Joo, ei mikään kiire. No, se veli löysi kuule semmosen tyttöystävän tuossa kuule naapurissa, niin se muutti sinne. Mutta mä tarttisin apuja katoa tänne, kun se lähti tonne naapuriin, niin tarttisin kuule katoa vähän kantoapua. Niin jos kuule huomenna kerkeisit ole auttamo, niin tuot katoa sen pakettiauton samalla. Itaan niin kuule. Aamulla kello 7 tuut, niin kato, ruvetaan hommi. Alas. Saako saatte hoidettua homman? Joo, tossa on nytten käteisessä, tossa takana on noin 2 boksia, niin niissä molemmissa on sitä rahaa nytten, niin siinä on se 175 000 yhteensä. Selvä. Sitten, puolet rahoista on sitten mun ennen kuin mä lähden täältä. Mistä sinä paska? Mitä on tonne noin kiitti? Mansikille voit sanoa moikka, mutta painu helvettiin. 70 vuotta joutunut kattoo tommos naamaa. Nyt rää tänne ja mä lähden painun vittuun. Et sano Mansikille hei, minä en puhu sinulle ennen. No niin, kiitos hei. Meillä on nyt tässä homma. Ole sinä, mörökeli hiljaa, niin laita rahat tänne ja nyt mä lähden. Hei, vanha käytty kuule, nyt en jaksa kuunnella. Nyt turpakin ja rahat. Noni, missä ne rahat on? Eiks toi lehmä sisään? Tule kuule rahaa. Nyt lähet kuule helvettiin siitä. Se tuli sisältä. Meidän kannan eukkos juttu tuonne kuule perkele paskaa. Ei oskus välillä suihkua, älkää huuda tommosella hengityksellä, haisee liian. Noni, rahat. Tule rahaa sinulle kuule ollenkaan. Nyt lähet helvettiin siitä. Mä Mansikki samalla sinne aittaa kuule. Mie en jaksa kuunnella. Hei. No niin tulemani. Koske minuun. Hyvääpä. Attana. No semmosen neuvon nuorukat, että älkää perkelee uskokko noihin naaraisiin. On kyllä niin viheliäitä, että oksat pois. 50 vuotta tunnettu ja tässä on lopputulos. Mansikki lähti mukaan. Nyt tuolla kuule hauvattuna villisikojen sekko. Ei pitää kuppei haisemaan, älkää sitä peläkkö. Ne syö sen luita myöden pois. Joo. Selvä. Otitko siellä nyt kaikki rahat varmasti sieltä? Mä nyt toivon, että ne on tässä kaikki. Tarkistatko siellä kerristunut vielä, että... Ei sinne jäänyt mitään. On mä jo tossa. Joo, kyllä kaikki on. Joo. Ei tällä näyttäis olevan yhtään mitään. Joo, kyllä ne on tarkasti laskettu. Joo. Kyllä mä luotan. Toivon mukaan kyllä mie sitten löydän. Niin. Jotta asia on se miu sitten. Pankkiiri laskee niitä hymyilen kivasti. Sinä mies on siemalla vähän kultamokkaa, niin siinä on kiva katella, kun tyttö laittaa seteliä setelin pinnoa. Joo. Minkälaisella aikataululla me viititään tulla tänne sitten, että... Mä soitin tuossa mulle yhdelle ystävälle tuosta apurista, niin se tulee huomenna mua auttamaan. Se tuo semmosen iso pakettiauto ja... Mie otan tosta sitten oman pakettiauton, niin me vähän otetaan tosta aroita poikkeen. Kyllä me varmaan huomennissa tässä ollaan niinku nuorina vedreinä muuttomiehinä saatu kamat kassaa ja
jatketaan matkaa kohti pohjoista. Että pohjoiseen meinaatte? Ainakin alkuun, kun se asuu siinä pohjoisessa, niin minä menen sen tyköön vähäksi aikaa. Kyllä, ilta. Hyvät kalavedet siellä, niin minä varmaan kalastelen siellä, niin minä menen sinne. Selvä. Että mitään tavaroita minä en nyt tosta saada kannettua tai nostettua, niin minä nyt jätetään ne siihen, sitten sisällyttään siihen samaan hintaan. Niin työtte sitten mitä työtte niille. Joo, mitenkäs nuo, jos me tullaan ehtoon puolella tänne näin, niin tuota, löytyykö, jätätkö siihen nyt joku avaimet vai jätätkö johonkin? Jonnekin piiloon avaimet vai? Mä voin jättää ne tuohon kuistin mato alle vaikka, niin siitä söittyy sitten tuohon pääoveen avain. Selvä. Niin siitä otatte ja sitten takaoven avaimet on siinä alakerrassa se tuo puhelin, niin se puhelimen alla löytyy sitä takaoven avain. Asia harvinaisen selvä. Oh, ei jos se muuta lukkoja sitten olekaan. Tässä nyt ei ole lukkoa, siihen voi sitten jonkun lukon hommata, jos tarvitsee, mutta ei täällä varkaita ole kyllä koskaan. Niin, eikä täällä nyt sillä tavalla varkaita liiku. Ei liiku kyllä, joo. Ja jos liikkuu, niin siihen kyllä vaan näyttää kaksi piippusta suolahaulikkoa, niin tää kuule lähtee kaikki vilppoon lukko. Äähän tuo on niin. Ei kai siinä. Meidän varmaan täytyy sitten lähteä tästä, niin pääset puuhin jossain kohtaa jo. No kyllä tässä tarvii varmaan unta ottaa, kyllä on ollut raskas päivä. Oh, joo. Varmasti on ollut, joo. Ja jaksamista tuon veljessuhteen, niin tuota, joo. No se oli kyllä joo. No hyvä, että tuli nyt tässä myynnin ilmoilla sitten ilmi koko homma. Niin. Toi nyt jos pitää muistaa, mä en tiedä, tekikö Irmeli joku muisto. Muisto jutskeli, että kai se sitten teijät sinne kutsuu, jos on kutsuakseen, mutta me ei tiedä mitään siitä. Mitenkäs se poika? Mä sanoit. Mitenkäs se poika? Joka on kesäleirillä ollut nyt tämän viikon. Niin. Nyt sitten käsi ylös siihen. Ne rahat mulle, mä sanoin vittu. Tää saatana vanha käntty, mitä teet vielä täällä? Nyt raat. Ja anna et, ne avaimet. Et ota minulta mitään rahaa. Avain tota. Sitten sinä kääntyy vittu. Sarkku siihen. Nyt. No minä laitan. Nyt vuotta, laitan sen siihen. Jaksa kun. Älä lyö. Vittu, mä en jaksa. Mä en jaksa kuunnella sua vittu, joka päivä, eilen, tänään, joka päivä, jo kerran Maria, hoita lehmä, anna ne rahat, mä lähden nyt tänne. No siinä vittu äkytä, laita ne rahat. Tää laita, ota ne tosta maasta perkele, äläkä äkytä kun mikään. Mä laitan ne itse. Mitä minä laitan ne? Nyt laitaa. Mitä nyt ne luottiliivit hakee? Lehmet. Hyvä. Sitten te, ota sen ne avain tossa. Kiitos. Joo. No, mitä ei ole nähty ainakaan. Rahat lähtee. Perkele minun naamu. Ota. Hei, siinä kuulla. No hei, me jatketaan tästä matkaa, niin koeta sää jaksaa tota. Joo, yritä pärjätä. No. Noni. Tuota. Hyvät kaupat, illan jatkoa. Oli. Kiitos samoin. Mitä helvettiä? Nyt ei varmasti monipuoleisesti. Mutta että saa se Irmelin kanssa, kyllä jonkunlainen sovinnan kierrota sua. Veljes petti vaimon kanssa, veljen ammoit, vaimo jätti ja vittu rahat vei.
Seppo vei rahat. Ihan kauhu semmonen riitaisa ero sitten. Hyppäppä kesti kyyttihin, ne laitetaan auto parkkiin, ne voidaan kaikki polttaa tupakit rauhassa. Okei. Oli. Mitkään yksityispuolen erikoislääkäri. Omillani on ollut kauan jo, vaikka on pyytänyt apua.